Pasila. Öö. Sista stationen före Zonkotet. Last station before Zone B. Lentoasemalle. Huplax. Ketä voi futsittaa flygplatsen? Huopalahti. This train continues to the airport.
Pohjois-Haakaan. Moro Haakaan. Tinha ligado antes muitas vezes. Myyrä.
Sipsitaa. Asema ennen C-hyökettä. Siis tästä tuulin Företsuun C. Last station before zone C. Ha ha ha!
kiristyä. Lava ya. Me dijo